Mä tulin tänään Kaivopuistoon. Tämä on aika tuttu puisto. Täällä on juhlittu vappua ja kaivohuoneella oli hyviä bileitä. Se oli aikoinaan se kesän ykköspaikka. Mä luin, että täällä pitäisi olla luonnonmuistomerkkejä ja se ihmetyttää mua, että keskellä kaupunkia ja rakennetussa ympäristössä. Niitä mä tulin tänne nyt etsimään. Helsingissä on 31 luonnonmuistomerkkiä ja niistä 2 on Kaivarissa. Yksi on se Rotko ja toinen on Rapakivi-Lohkare. Kuinka ollakaan, taas päästiin Rapakiviin. Ja sitten bonuksena mä ihan vahingossa törmäsin yhteen erittäin tärkeän miehen muistomerkkiin. Mä näytän senkin. Mennään katsomaan. Ensin se Rotko. Mä lähdin kävelemään suoraan ylös ja vaikkei se Rotko minnekään näy, niin se on ihan helppo löytää. Kaivopuiston 2 miljardia vuotta vanhaa kalliota kiristeli ja jännitteli niin, että se lopulta repesi. Siihen tuli murros. Sitten jääkausi hioi sen seinämät sileiksi ja Rotkon just niin leveäksi, että ihminen juuri mahtuu sinne. Ja 1800-luvulla Rotkoon rakennettiin kiviportaat. Tämä Rotko on Suomen ensimmäinen luonnonmuistomerkki ja se rauhoitettiin vuonna 1922. Mä lähdin etsimään sitä siirtolohkaretta ja matkalla kiertelin noita ihania kallioita. Mä en tiennyt, että Nordenskiöldin muistomerkki on täällä Kaivarissa. Mä tulin tähän ihan vahingossa. Mut nyt pari sanaa hienosta miehestä. Adolf Erik Nordenskiöld kuoli 1901. Tiedätkö, kuka tämä tyyppi oli? Suomalainen tiedemies. Ensimmäinen maailmassa, joka purjehti Koillisväylän kautta Tyynelle valtamerelle. Eli sieltä Venäjän pohjoispuolelta. Nordenskiöld oli suomalainen, syntyi Suomessa ja opiskeli Suomessa. Mutta joutui sitten muuttaa Ruotsiin, koska hän oli liian liberaali mielipiteissään Venäjän hallinnosta. Nordenskiöld teki mahtavan uran Ruotsissa. Hän teki tutkimusmatkoja huippuvuorille ja Grönlantiin, mutta parhaiten hänet muistetaan tästä Koillisväylän löytämisestä. Nordenskiöld opiskeli Suomessa ja vielä Suomessa asuessaan niin hän kritisoi tosi avoimesti Venäjän hallintoa ja onnistui aiheuttamaan pari poliittista skandaaliakin. Wikipediasta löytyy aika kivasti tietoa, jos haluat käydä lukemassa. Nordenskiöld sai Ruotsin kansalaisuuden ja useissa yhteyksissä hänestä puhutaankin ruotsalaisena. Mutta me suomalaiset muistetaan, että Nordenskiöld oli suomalainen. Hän oli tutkimusmatkailija. Mun esikuva. Ihana paikka tuolla Nordenskjöldillä. Se kattelee siinä merellä. Ja se Rapakivi-lohkarehan on tässä ihan vieressä. Siinä on Rapakivi-siirtolohkare. Se on saanut oman muistolaattansa. Mä oon puhunut aika paljon Rapakivestä. Jos sä oot seurannut mun videoita, niin tiedät mikä Rapakivi on. Mieti minkälainen elämä tuolla lohkarella on ollut. Se on syntynyt se jossain Viipurin alueella. Sitten se on sieltä matkustanut jäävuoren sisällä tänne Helsinkiin. Kyllä se on muistolaattansa ansainnut. Tämä oli mun Kaivopuiston retki. Ja kiitos sulle, kun katsoit tänne asti. Tee säkin retki Kaivariin. Ja me nähdään seuraavalla videolla. Moi!